menneisyyteen. Nimittäin tämä suomalainen terveydenhuolto, se missä tilassa se on tänä päivänä, niin tämä on ollut aika huikea kaari. Ja me puhutaan itse asiassa koko hyvinvointivaltion kehityskaaresta. Tämä suomalainen hyvinvointivaltio on ollut menestystarina. Ajatellaan 40-luvulla, Suomi oli just käynyt läpi aivan hirvittävän sodan. Helsingissä, jos mennään vaikka tuohon ihan lähelle Suomen Pankin eteen, siellä näkyy edelleen patsaan jalassa pommijäljet. Siis Suomi oli pommitusten alainen kaupunki ja muuallakin oli siis näitä sodan murheita. Jos me mennään sinne pidemmälle tuonne pohjoiseen, niin sielläkin muistellaan vielä, että se oli aidosti vaativaa aikaa. No, poikia menetettiin sodassa, viattomia lapsia, äitejä, muita pommituksissa. Ja sitten meille tuli joukko poliittisia päättäjiä, tavallisia kansalaisia, järjestötoimijoita, innokkaita suomalaisia ihmisiä, jotka päätti, että näistä raunioista me rakennetaan meille kaikille ja meille tuleville polville hyvä maa. Ja kun me mennään sinne 40-luvulle, niin ajatellaan, että siellä oli oikeasti todella vaikea taloudellinen tilanne. Siis herra estäs Portugalista lähetettiin Suomeen sardiinipurkkeja, koska me oltiin niin köyhä maa. Ja me otettiin ne vastaan. Ja ne syötiin täällä, koska oli nälkä. No, 40-luvulla saatiin aikaiseksi lapsilisäjärjestelmä. Jo ennen tätä 40-lukua meillähän niin tämä koko meidän sairaalajärjestelmä, mietitään Arvo Ylpön aikaa ja muuta, niin se oli ihan huikea. Meillä oli niin suurta päättäväisyyttä. Me haluttiin rakentaa kansalle terveyttä ja me ymmärrettiin, että jotta se kansan terveys saadaan aikaan, niin me tarvitaan esimerkiksi neuvolaverkosto, kunnon lastensairaalat, terveyskeskukset. Ja siinä kulusi muutaman vuosikymmenen, me oltiin yhtäkkiä Euroopan kukulalla. Siis edelleen tänä päivänä, kun katsotaan joitain näitä mittauksia, minkälainen maa Suomi on, kilpailukyvyltään, minkälainen maa Suomi on asua ja elää, niin me ollaan hirveän monessa siellä aivan maailman kärkimaiden joukossa. Ja Euroopassa yleensä se kärkimaa. Tämä on ihan huikea juttu. Ja meidän pitää tiedostaa, että vaikka on ollut vaikeita aikoja siellä menneisyydessä, niin me suomalaiset ollaan perään antamattomuudella, koulutuksella ja pitkäjänteisyydellä rakennettu tästä maasta aivan huikea menestystarina. Siis ihan oikeasti. Jos me katsotaan Ruotsiin, Ruotsilla oli aivan toinen lähtökohta. Me liian usein katsotaan sinne, että joo, että niillä oli tämä kansankoti ja kaikki muu. Ruotsi ei ollut sodassa mukana. Suomi oli. Ja me ollaan nyt maa, joka pärjää kaikissa kansainvälisissä kilpailuissa. No, saman aikaan kun mä sanon tämän, niin pitää tiedostaa, että Suomi on myöskin nyt ottanut pikkasen takapakkia. Se, mitä monessa muussa maassa ei tapahtunut, oli se, mitä meillä tapahtui, eli 90-luvun lama. Ja nyt kun me ollaan tässä uudessa talouskriisissä, niin meillä on pohjalla sen 90-luvun laman ajanlaskut vielä, jotka näkyy aika monessa paikassa. No silloin jouduttiin mustahöyläämään tiukasti, että me saatiin pidettyä talous kurissa ja varmaan tehtiin jotain virheitäkin. Ei välttämättä panostettu riittävästi esimerkiksi siihen, millä tavalla me ehkäistään sairauksia, millä tavalla me lisätään hyvinvointia. Silloin oli hätäkädessä. No, me maksetaan tänä päivänä esimerkiksi, kun me katsotaan terveyseroja. Ja tämä on just todella iso huoli, ihan aidosti. Kun meitä mitataan aika usein ulkopuolella, esimerkiksi WHO tekee omia mittauksia, OECD tekee omia mittauksia. Tuli aikaa nyt tällä viikolla OECD täällä Suomessa mittaamassa, selvittämässä, että miten tämä meidän terveydenhuollon kokonaisuus toimii. Ja he ovat todenneet sen saman, mitä meillä Suomessakin on jo jouduttu tiedostamaan, on se, että meidän eriarvoisuus terveydenhuollossa, terveyserot on lähteneet kasvamaan ja selkeästi tämä kehitys on lähtenyt takapakkia. No tähän voi tietenkin olla monia erilaisia syitä. Iso maailma muuttuu ja sitten esimerkiksi kunnissa ei välttämättä aina tehdä niitä tarvittavia toimenpiteitä, jotta vaikkapa ennaltaehkäisy toimisi parhaalla mahdollisella tavalla. No, mä en sano tätä lannistaakseni teitä, koska päinvastoin juuri nyt, tässä ajassa,
tehdä samanlainen uraa uurtava pitkä kaari, jolla Suomelle rakennetaan uusi menestystarina. Tässä globaalissa maailmassa, kun me puhutaan terveydenhuollosta, niin ei puhuta ainoastaan siitä, mitä tapahtuu jossain yhdessä kylässä, jossain keskellä Suomea, vaan me puhutaan todella laajuista kokonaisuuksista. Ja me mennään myöskin Suomen rajojen ulkopuolelle. Se tietotaito, se tutkimuksen taso, joka meillä Suomessa on, se on aivan huikeeta. Ja kun me mietitään, että millä tavalla Suomi tulee globaalissa maailmassa tulevaisuudessa pärjäämään, niin yksi osatekijä olette te ja teidän tietotaito. Ja se, millä tavalla te viette Suomea myöskin sillä omalla osaamisellanne eteenpäin. Osasta teistä tulee varmasti tutkijoita, osasta teistä tulee terveyskeskuslääkäreitä, osa teistä erikoistuu johonkin. Mä sain käteellisen kyselyn, jossa teiltä selvitettiin, että kuka näkee missäkin itsensä sitten tulevaisuudessa. Ja mun mielestä oli upeaa, että se kirjo oli niin suuri. Että teistä osassa on selvästi sitkeässä sellainen ihana maailman parantaja, joka ajattelee, että se perusterveydenhuolto on se jaloin paikka tehdä lääkärin työtä. No tiedättekö mitä? Se saattaa jopa olla niin. Koska se, mitä perusterveydenhuollossa tehdään, niin siinä luodaan pohja. Paitsi sille, että me annetaan nyt se resepti, niin sillä voidaan luoda pohja myöskin huomattavasti laajempaa hyvinvointia. Siinä tapauksessa, että me saadaan siihen perusterveydenhuoltoon aidot polut, aitoa vaikuttavuutta. Ja sitten se, mikä on kaikkein tärkein, mitä ei voi yhdellä lailla säätää, on se, millä tavalla me hoidetaan ihminen. Ja äsken kun mä menin tuonne 40-luvulle, niin mä haluan kertoa teille yhden tarinan, joka on hieman myöhemmältä. Mä oon syntynyt vuonna 1969. Ja mä kerron sen ajan yhden lääkärin tarinan, nimittäin Munkkiniemessä, jos joku teistä oli maanantaina työterveyslääkäreiden päivä, niin mä kerron tämän saman tarinan siellä, koska mun mielestä on upea esimerkki siitä, millä tavalla voidaan muuttaa maailmaa, kun yksittäiset ihmiset kohtaa toinen toisensa. No Munkkiniemessä oli töissä, tämä on tosi tarina, tohtori Leisti. Siihen aikaan lääkäri piti joskus praktiikkaa omassa kodissaan. Ja tällä tohtori Leistillä oli siinä vastaanottoapulainen sen oman huoneensa ulkopuolella ja sitten siellä on kaikki tarvittavat, mitä tarvitaan nyt yleislääkärin lenteeksi. No, yksi päivä sinne vastaanotolle ilmestyi 2 lettipäistä tyttöä. Ne oli nukke mukana. Se nukke oli hirveästi laastaneita ja ne näytti sitä nukkea sille vastaanottoapulaiselle ja sanoi, että nukke on sairas. Vastaanottoapulainen kysyi, mikä sun kello vika, ja sanoi, että se ei syö, se ei itke, se on ihan passiivinen, se ei oikein tee mitään. Ja heillä oli iso kula tai puolella muuta. Vastaanottoapulainen fiksu vanha nainen meni tohtori Leistin pakeille ja sanoi, että olisiko tohtorilla aikaa ottaa tytöt vastaan tehdä potilaasta. No, tohtori Leisti otti tytöt vastaan. Tutki tämän nukkeen hyvin perusteellisesti. Kuunteli sydämään ja koko se helahoito, mistä te tiedätte paljon enemmän kuin minä. No, nämä tytöt seurasivat sitä tilannetta hirveän hiljaa. Ja sitten kun tämä lääkäri kääntyi heidän puoleensa ja sanoi, että ei mitään hätää, mutta paranee, niin siinä tapahtui jotain muuta kuin että 2 lettipäistä tyttöä tuli kampaamaan lääkäriin. Siinä tapahtui kohtaaminen, ihmisarvon tunnistaminen. Siinä tapahtui se, että tohtori Leisti käytti aikaa näihin 2 tyttöön. Tämä tarina jatkuu niin, että toinen näistä tytöistä, hänestä tuli itsestään lääkäri ja toisesta tuli poliitikko, joka seisoo tässä teidän edessä. Kohtaamisilla on äärettömän suuri merkitys. Ja se, mitä te ette ainoastaan paranna sairauksia siinä hetkessä, että se resepti kirjoitetaan, vaan te näette, kuulette ihmisen ja te saatatte vaikuttaa hänen koko loppuelämänsä. Ja tämä on se, mikä tekee lääkäreistä sankareita. Älkää koskaan unohtako sitä, että teillä on ihan oikeasti niin käsittämätön tieto ensinnäkin ihmisen anatomiasta, sairauksista, mutta teihin myös luotetaan se teidän asenteenne ihmisten kohtaan. Se on loppujen lopuksi se, mikä ratkaisee kaikkein eniten. Ja sitten meidän poliitikkojen tehtävä
tehdä sen työnne niin hyvin kuin mihin teidät on koulutettu. Niin, että meillä Suomessa on tulevaisuudessa terveyskeskuksia, jossa lääkärillä on aikaa kohdata ihmisen. Ja nythän meillä on iso uudistus tapahtumassa, kunta- ja palvelurakenneuudistus. Ja te olette ehkä kuullut tätä hälyä, että minkä takia kunta- ja palvelurakenneuudistus tarvitaan, että kuntarajoja muuttamalla ei mitään hyvää saada aikaan. No ei tätä tehdä siksi, että kuntarajoja muutetaan, vaan siksi, että meillä ihan oikeasti täytyy ottaa uusi ote tähän meidän koko terveydenhuoltoon. Meidän täytyy rakentaa uusia kokonaisuuksia. Meillä on aivan uusia haasteita, te olette nuoria ihmisiä, mutta se sukupolvi, joka on jo teitä edellä käynyt, se on huomattavasti suurempi kuin tämä teidän sukupolvenne. Ja meidän hoidon tarve on nyt jo lisääntynyt ja tulee tulevaisuudessa lisääntymään entisestään. Ja siksi me tarvitaan osaavia ihmisiä, mutta me tarvitaan myös sellaisia rakenteita, jotka mahdollistaa sen, että te osaavat ammattilaiset pystytte tekemään sen työn tosi hyvin. Ja mä haluan kertoa teille nyt tämänhetkisestä kuntakentästä, että mitä se todellisuus siellä itse asiassa on ja minkä takia mä ministerinä olen hyvin huolissani. Kun meillähän annetaan valtionosuuksina rahaa kunnille. Esimerkiksi nyt vuosille 2010-2011, on yksi esimerkki, on annettu neuvola, koulu- ja opiskeluterveydenhuollon parantamiseen 18 miljoonaa euroa, joka on jäänyt pysyvästi nyt sinne budjettiin. Eli kunnat on saanut lisää rahaa hoitaakseen vain tätä puolta. Eli neuvola, koulu- ja opiskeluterveydenhuolto. No te tiedätte opiskelijoille, kuinka tärkeää on, että opiskeluterveydenhuolto toimii. Se on ensimmäisen tärkeä asia. Myöskin kuinka tärkeää on ennaltaehkäisy. Nyt mä puhun tuossa, että me rakennettiin upea Neuvola-verkosto. No nyt tänä päivänä tätä korotettua valtion osuutta käytettiin, kun tässä on lait ja asetukset vielä taustalla. Eli on asetus annettu, terveydenhuoltolaki, on myöskin kirjoitettu niin, että nämä hommat pitää hoitaa ja on annettu vielä rahaa siihen. Niin tätä korotettua valtion osuutta käytettiin asetuksen mukaiseen henkilöstön palkkaamiseen vain hieman yli puolesta terveyskeskuksesta. Kuntaan on annettu rahaa, mutta vain yli puolessa on käytetty se raha, mihin asetuksen määräyksellä sitä pitäisi käyttää. Sitten 27% ei ollut käyttänyt sitä henkilökunnan palkkaamiseen ja asiasta ei ollut tietoa 26 terveyskeskuksessa. Ei voi sanoa, että puolet. Se raha, mikä oli valtiolta tullut, niin se oli valvottu lantavellolle ja ei mitään ollut kasvanut siitä. Ja tämä on se iso huoli, minkä takia me tarvitaan kunta- ja palvelurakenneuudistusta. Meillä ei voi olla enää sellaista kuntakenttää, joka mankuu lisää rahaa, ja kun sitä lisää rahaa annetaan, niin sitä ei käytetä siihen, että laki toteutuisi. Ja tämä on nyt meidän poliitikkojen tehtävä järjestää asiat niin, että se kuntakenttä